Miesten toinen puolivälieräkarsinta täällä Unico Areenalla Seinäjoella on päättynyt vaiherikkaiden vaiheiden jälkeen kotijoukkueen Jymy-Jussien lisäotteluna pelatussa ottelussa. Siis ratkaisu meni niin, että Jymy-Jussit menee jatkoon. Varsinaisen ottelun ensin voitti Tahkojakson 0-2 ja sitten tuon ratkaisuvuoroparin Jymy-Jussit juoksui 1-0. Onnea joukkueelle puolivälieräpaikasta. Kiitos. Menee jo. Se niin, ihan sekaisin. Meillä on tässä paikalla Hyvinkään pelijohtaja Raimo Brakke, kotijoukkueen pelijohtaja Jussi Parvi ja kotijoukkueen ykköspalkittu Atte Kontio. Lähdetään Atte liikkeelle siitä, että 2 jaksoa tuossa varsinaisessa pelissä, niin ei peli oikein lähtenyt missään vaiheessa käyntiin. Oliko siellä vähän taustalla liikaa jännitystä tai tällaista? Mitenkä luonnehtisit? Nyt oli vaikea kysymys. Ei vaan saatu palloja kiinni ja en muista lyöntiratkaisusta yhtään mitään. Kyllä me 15 tilannetta saatiin, mutta ei varmaan jatkuvuutta sitten, kun ei tullut juoksuja, niin sen takia jätiin siihen. Tai ei vaan ulkona saatu palloja kiinni. Paljon tuntui siltä, että oltiin pallolla, mutta sitten ei saatu palloa kiinni tai heittoa kohdalla täältä Issanlasta. Taavistuksen levotonta se ulkopelaaminen. Niin. No, millaisia ajatuksia liikkuu päässä sitten, kun lähtee pelaamaan ratkaisuvuoroparia? Ensimmäistä kertaa varmaan kaikilla kentällä olleilla tällainen kokemus, mutta miltä se tuntui? No, ei, hyvät suunnitelmat kopissa siinä ja sitten ei tarvitse kuin toteuttaa hyvin suunniteltua puoliksi tehtyä. No menikö ne suunnitelmat niin kuin ajateltiin? No, kaveri avitti siinä vähän lisää. Meni vähän helpommin. Hienoa, että Veeti saa sen pinnan lyötyä vasta 3 kertaa yrittää. Sieltä sitten yksi riittää. Niin. No entä sitten päinvastoin siinä sitten, kun lähdetään puolustamaan tuommoista 1-0 johtoa tällaisessa tilanteessa, niin kuinka paljon se sitten, minkälaiset paineet siinä tuli ulkokentällä? No ei siinä. Saatiin hyvä palo heti siitä keulasta. Niin. Ja yleensä saatiin hyvin mukaan, että se auttaa paljon, kun kaveri ei kuule kaarella yhtään mitään, eteni ei kuule väärä huutoja ja näin, niin kyllä yleensä on siinä 13 pelaaja. Niin. Mahtava siinä ulkona pelata, kun kauhea möykä katsomassa. Ei ole Seinäjoella vielä kuullut tuollaista ääntä, niin aivan mahtavaa. No, se jää varmasti hetkeksi aikaa tuonne mielensopukoihin pyörimään. Pystytkö yhtään sanomaan, miten mielestäsi oma pelisi sujui tänään? En kyllä osaa sanoa. Alkuun tuntui, että oli vähän vaikeaa, että niin mailan varressa. Piti vähän miettiä, että mitä siinä lyö, mutta näköjään se ihan kohtuullisesti meni, kun täällä istuu. Selvä, kiitoksia. Pääset loppuverkkaan, mennään pelinjohtajien kanssa keskustelemaan. Raimo Brakke, eilisen tappion jälkeen joukkue oli selkeästi sisuuntunut ja tulitte tuohon peliin varsin hyvällä sykkeellä. Tarvitsiko sitä mitenkään kaivella vai tuliko se aivan automaattisesti? No joo, siinä ei niin kuin eilisen jälkeen ollut hirveästi kaivamista eikä aikaa kaivella, että siinä hyvin lyhyesti todettiin asioita, että mistä niin kuin tämä homma kiikastaa ja kiikastaa tietenkin ja lähdettiin ihan selkeästi korjaamaan osa-alueita ulko- ja sisäpelissä molemmissa ja onnistuttiin hienosti ja pelattiin omasta mielestäni todella ehjä, hyvä ottelu, tasapainoinen, määrätietoinen ottelu. Että oltiin kyllä varmasti tänään ansaittiin ihan reilusti toi voitto, että oltiin hyviä. Että tietenkin tämä loppu sitten, että on vähän erikoinen tämmöinen tapa ratkoa jatkoon menijöitä, mutta urheilu on urheilua ja 2 joukkuetta kamppailee ja tässä tapauksessa tasapeliin ei päädytä, niin jollakin se ratkaistaan. Uskon, että tulevaisuudessa varmasti tällaisella systeemillä jatkotaan, että jatkopaikka pitäisi varmaan ratkoa yhdellä pelillä, ei yhdellä vuoroparilla, koska pelataan kuitenkin siinä mielessä isoista asioista, että siellä voi olla onnea mitä tahansa, mutta ihan tyytyväinen tähän päivän peliin. Totta kai on jonkunnäköinen pettymys se, että pitkä sarja tietenkin oltiin pitkään kiinni 6 joukossa viime hetkellä siitä luisukäsistä ja sitten siinä oli varmasti semmoinen pieni kulminaatopiste, että vähäksi aikaa tiputtiin, mutta ehdittiin keräämään asioita joukkueen kanssa siinä, kun Mansen pelin jälkeen ja Sotkamon pelin jälkeen, kun huomattiin, että nyt ei enää voittokaan riitä, niin ihan ok, päästiin valmistautumaan. Ehkä eilen hieman ei oltu pelissä sisällä niin kuin olisi pitänyt olla ja tuli sitten tappio ja nyt sitten tänään parempi, mutta tämä ei nyt riittänyt ja se on nieltävä ja
Uskon, että omalta taholtani taitaa nyt superpesis jäädä taakse, että ensi keväänä tulee täysiä vuosia ja tässä on aika pitkään pyöritty ja oltu, niin ei mitään, pesäpallo jatkuu Suomessa ja en mä varmaan itsekään siitä ihan kokonaan hellitä. Aivan. Kiitoksia Raimo ja tietysti minä voin jo tässä vaiheessa onnitella, kun tulet tälle samalle 10 sitten jossain vaiheessa. Kiitoksia vaan. Jussi, varmaan vähän tietysti nyt päällimmäisenä hyvä tunne tuosta jatkoon pääsystä. Mitä sä sanoisit sitä ottelusta sitä ennen? No sitä nyt on kuvattu tuossa, että kyllähän tahko oli tänään paljon parempi tuossa niin varsinaisessa pelissä. Että siinä oli kaksi vaihtoehtoa, vähän mietittiin, että miten he lähtee tilannetta rakentamaan ja he oli siinä niin kuin askeleen edellä sitten siinä pelin alussa ja juoksut ehkä sitten vähän sai turhan helpolla, että Käpylästä aika monta kuitenkin siinä ekalla jaksolla tuli ja meidän sisäpeli ei oikein lähtenyt siinä, että se oli toisaalta, puhuttiin siinä ennen taukoa, että nyt pitää jonkun lyödä läpi, että saadaan vähän sitä niin kuin ilmettä siihen ja Masi löi siinä lävitte, mutta sitten se kuitenkin oli 2 pallolla jo sitten 2 palloa aika nopeasti taululla ja vähän vaikea kuitenkin sitten siinä enää yrittää tavallaan ohitte kimmeltä, että Tahko pelasi hyvää ulkopeliä tänään kyllä ja toisella jaksolla sitten siinä oli tiukkoja kotipesäkilpoja ja se meni ehkä siinä sitten Tahkolle ja pääsivät etumatkalle ja sitten löivät palloa hienosti väliin kyllä sen jälkeen. Kyllä Tahko oli tänään paremmin tuossa pelissä, mutta tää on urheilua, että me oli tyly tapa ratkaista tämä ja kyllä me niinku sitten toisaalta tämän päivän ehkä paras sisävuoro kuitenkin siihen supervuoroon tai mikä nyt olikin jatko-otteluun sitten saatiin, että saatiin se paloton ajolähtö siihen ja päästiin yrittämään ja kyllä Kettusen veeti oli kovassa paikassa siinä ja aika nuorelta mieheltä niin kylmäpäinen ratkaisu, että löi 2 pallolla pallon väliin ja siitä 1-0. Kyllä hieno suoritus veetin kyllä. Kovahan paikkaan ja niin kuin todella kova onnistuminen. Sitten ulkopeli siitä, niin täytyy siinä kyllä kiittää Seinäjokista tämän päivän yleisöä. Että oli kyllä aivan kylmiä väreitä meni kentällä tossa, kun yritti vähän jotenkin huhtoakin siellä. Että vähän ehkä meni turhan kirjahakkaaksi itsellä, mutta kyllä me saatiin siitä niin kuin älytön apu siihen lisävuoropariin. Että, niin kuin olette sanoneet, että ei varmaan kuulu Kaarella juuri mitään. Ja tommonen on kivaa kyllä pesiskentällä kokea. Toivottavasti seuraavassa sarjassa samanlaista. Niin, kyllä se upeaa olisi. Kun siinä oli se 10-minuuttinen, niin miten se kului tuossa varsinaisen pelin? Mulla meni se siinä, että mä löin sinne järjestelmähän kokoonpanoon kotiutuslyöntikisoja, mikä oli ihan turhaa työtä. Sitten Kirjuri tuli kysymään, että millä te menette. Mä laitoin sinne järjestelmään, mutta ei sitä olisi tarvinnutkaan, vaan se olisi pitänyt käydä sanomassa. Siinä oli kuitenkin luotu sellainen, että oma aika meni siinä, mutta pojat käytti sen vissiin viisaasti sitten. Ei kyllä me ehdittiin siinä vähän sitten palaveeraamaan myös. Ehkä ne lyöntiratkaisut siinä käytiin läpi, että miten me koitetaan sitten tilannetta rakentaa siinä. No nyt sitten vaan seuraaviin peleihin valmistautua. Juuri näin. Vähän nyt pitää hengähtää ehkä tuossa ja nauttia tästä. Onneksi on suht tuttu porukka ilmeisesti Vimpeliseltä tulee. Sillä lailla tuttu kuitenkin porukka ja varmaan kovin mahdollinen vastustaja siinä. Päästään oikein kunnolla nyt haastamaan heitä sitten. Selvä. Kiitoksia molemmille ja eipä siinä. Kiitos ja tuleville peleille ehkä tarvitaan onneekin. Aina vähän. Niin. Joo, katsotaan. Kiitos. No niin,